haastattelussa VPS-liiton ylemmän höyhensarjan maailmanmestari Eeva Vaasto. Terve. Terve. Takana on 10 eräs pari. Mikä fiilis? Tosi hyvä. Nyt vois vetää 10 lisää. Jotenkin mulla on tullut aika hyvä itsevarmuus tekemisen kanssa, sen takia mä oon vapautunut aika paljon, mutta sitten mä viime kesästä lähtien mä oon käynyt Turussa semmosessa Sport Science Labissa harjoittelemassa myös yksi päivä viikossa, ja se on auttanut mun fysiikkaa aika paljon, että mulla on aika paljon vammoja, mutta siellä mä pystyn harjoittelemaan siitä huolimatta fysiikkaa, niin on ainakin jalat ja keskivartalo niin on vahvistunut aika hyvin. Hyvältä näyttää. Ja seuraava ottelu on 6.4. Kulttuuritalolla Helsingissä. Ja vastaan on tulossa VPS-liiton määräämä ykköshaastaja. Hän on nimeltään Melissa Sait Vilja, tulee Pro-kymistä. Mitä sä tiedät tästä tytöstä? Kyllä mä tiedän aika paljon. Mä seuran aika pitkään, koska piti otella jo viime kevään ääntä vastaan. Niin mä oon silloin jo tsekannut. Mä oon kattonut otteluit läpi ja tietysti vähän selvittänyt millainen ihminen on kyseessä, mutta sitten sen jälkeen kun mä oon katsonut, niin mä oon yrittänyt unohtaa ja keskittynyt omiin asioihin. Tuossa se, mitä papereita kattelin, niin tää on vähän sua lyhyempi, mutta aika riskioloinen kaveri, että sä oot ollut jopa välisarjalaisena. Joo, on vahva ja fysiikaltaan on tosi lahjakas. Muistaakseni hän on USA-mestari aitajuoksussa myös, et nuorempana ollut. Että on semmoinen räjähtävä ja vahva tyttö kyllä. Mutta enemmän kuin pelottaa, niin mua niin inspiroi tää vastustaja kaikin tavoin. Että tää on mulle oikein semmoinen kaikista mahdollisista vastustajista, jos mä saisin valita, mä valitsisin juuri hänet. Tämä on sen verran vaarallinen, että se sytyttää mua. Ja sitten on niinku semmoinen iloinen, vahva luonne ja semmoinen, että jotkut mun vastustajista on ollut niinku ihmisinä aika tylsän olosia. Ja tämä on semmoinen oikein räväkkä, niin tämä jotenkin sytyttää mua aika paljon. No, sä oot aina sanonut julkisesti, että sä haluat kohdata kovimmat haastajat, ja nyt sitä tulee, mitä on tilattu. Joo. Mites harjoittelu tähän otteluun? Paljonko näitä kertyy viikkotasolla näitä reenejä ja mitä kaikkea ne pitää yleensä sisällä? No siis harjoittelen pari kertaa päivässä, paitsi sunnuntai yleensä lepopäivä, ja sitten välillä jos tuntuu siltä, että tarvii levätä, niin sitten lepään enemmän kuin sen sunnuntain. Yksi lajiharjoitus ja sitten joku, mikä sitten tarvii olla, fysiikkaa tai jotain huoltoa siihen lisäksi. Mä menen aika paljon sen mukaan, että miltä musta tuntuu, että sen pääharjoituksen mä teen tosi hyvin ja huolellisesti, ja se toinen, niin mä fiilistelen, että mikä olisi päivän juttu sen lisäksi, että mikä ominaisuus kaipaa lisää viilaamista. Mistä löytyy sparrit maailmanmestarille meidän pienestä Suomesta? Joka puolelta. Sehän on siinä hyvä, kun on naisnyrkkeilijä, että on aika helppo löytää. Junnunyrkkeilijät ja ne on tosi hyviä sparrareita sitten. On joitain hyviä naisia. Potkosen Mira on käynyt pari kertaa sparraamassa. Ja sitten nyt oli tosiaan vanha nyrkkeilijä Athitti, jonka kanssa oltiin 15 vuotta sitten maajoukkoja samaan aikaan. Sitten on ollut vapaaottelijoita, muun muassa Husseinin Abba on ollut sen ja sen veli nyt käynyt puolitoista kuukautta mua sparraamassa. Ja kyllä niitä löytyy joka puolelta. Omalla kohdalla, että olisi vielä kehitettävää? Onhan mulla kehitettävää niin kuin joka asiassa edelleenkin. Nyrkkeily on sillä lailla vaikea, ettei koskaan tule valmiiksi. Mutta ehkä mun lähiottelu on tällä hetkellä se heikoin. Mä oon niin paljon ripan opeissa oppinut nyrkkeilyssä vasemman suoran takaa, että semmoinen rumempi nyrkkeily läheltä, missä sit sidotaan ja työnnetään ja semmoista, niin se on jäänyt vähemmälle ja siinä mä en oo niin vahva. Pärjään siinäkin, mutta se pitäisi parantaa. Olette Ripan kanssa tehnyt vuosia yhteistyötä ja tulokset puhuu kyllä puolestaan, että hyvin olette onnistunut, sitä ei käy kenenkään kiistäminen. Mitä tämä Ripa tekee eri lailla kuin muut valmentajat, että se on saanut susta hiottua noin hyvä? Ripa tekee aika moni asia eri tavalla kuin moni muu valmentaja. Ripallehan kaikista tärkein on se, että mitä mulla on uran jälkeen, että mä voin hyvin uran jälkeen. Silloin on tärkeää, että mä käyn kouluun, että mä suojan päätä ja sellaista. Ja Ripa niinku
aina toputtelee, että mä en harjoittelisi liikaa. Silloin on tärkeää, että mä niin kuin lepään tarpeeksi. Eli mä ehkä jarruttelee ja ajattelee mun tulevaisuutta enemmän kuin moni valmentaja, joka näkee vaan tätä hetkeä ja niin kuin ajaa loppuun. Kyllähän se taitopuoli on hirveästi kehittynyt Ripan kanssa. Ripa laittaa itsensä peliin ihan hirveästi joka treenissä. Musta tuntuu välillä, että se harjoittelee yhtä paljon kuin minä, kun se on siellä kehässä mun kanssa ja kehittää uusia tapoja harjoitella. Ja sitten huomaa, että mä tylsistyn helposti, se kehittää taas uusia juttuja. Kun mä en tee tätä pelkästään itteen takia, vaan tämä on niin kuin Ripan ja mun juttu, että me tehdään tätä yhdessä, se on tosi tärkeää. Ja ehkä, niin se ehkä Ripas vielä, että se on vaatinut, että mä oon taitava, vaikka mun luonne olisi se, että mä haluaisin mennä eteenpäin ja repii toista rikki. Katsotaan uralta vähän, että mikä on semmoinen matsi, mikä on jäänyt mieleen, jos sanottaisiin paras ottelu sun mielestä uralla? Et ihan nyrkkeilyisesti, niin se Diana Santana, niin se oli semmoinen, että mä ajattelin ottelussa, että vitsi, tää on helppoa ja mulla on vaikka miten paljon annettavaa vielä. Et mä muistan sen, että vaikka se oli niinku tosi haastava, vaikea ottelu, niin mä ajattelin, että mä pystyn lisää 90% vielä. Et sen mä muistan, että mä kasvoin sen ottelun aikana hirveästi. Anahi Sanchez, niin, joka oli silloin, kun sovittiin ottelusta, niin oli vielä IBF-mestari ja rankattu heti mun jälkeen Boxrekis tokaksi, niin sehän oli niin kuin, tosi haastava ottelu. Et taisin ehkä hävitä ensimmäiset erätkin siinä ja se piti ratkaista jotenkin, ei niinkään taidolla tällä kertaa, vaan jotenkin, en edes tiedä millä kokemuksella ehkä. Se oli hyvä ottelu ja silloin mä ajattelin, että mä nyrkkeilen sillä tasolla, mitä mä haluun. Että mä oon niin kuin täysin kusessa koko ajan ja silti selviän siitä. Niin sitä mä oon halunnut. Kyllähän mä haluaisin jossain vaiheessa kohdata Katie Taylorin, mutta en mä oo miettinyt lainkaan, että milloin se on. Olympiavoittaja joo, ja se on mun vanha kilpakumppani amatööriajolta. Meillä on 10 ottelu vastakkain ja mä oon käynyt siellä harjoittelemassa useasti ja tunnen tosi hyvin. Meillä on niin paljon tasaisia otteluita, että se on jäänyt jotenkin hampaan koloon. Että mä näkisin ammattilaisena, kun on enemmän eri, niin se olisi mulle niin kuin parempi vielä. Niin sitä mä jotenkin tuolla takaraivossa kyllä niin kuin valmistaudun sitä varten. Mites, onko maailmanmestarilla ihanteita, muita nyrkkeilijöitä, tai kuka on suosikki nyrkkeilijä, ketä sä seuraat mielellään? Mä en seuraa nyrkkeilyä. Kun molemmat Niklaksen kanssa nyrkkeillään, niin perheessä on jo niin paljon sitä nyrkkeilyä, että mä haluan niin kuin miettiä muuta, että mä voin rentoutua. Jos sä voisit varastaa yhden ominaisuuden joltain nyrkkeilijältä itsellesi, niin minkä ominaisuuden sä veisit ja keneltä? No vähän riippuu. En mä voi Nikulta viedä, kun se tarvii niitä omia ominaisuuksia, mutta jos mä myös voisin saada, niin semmosen kulmien vaihtelun, sivulle menot ja kulmien vaihtelun, niin mä en opi. Tai mä opin tosi hitaasti. Mä osaan vähän nyt vasemmalle, mutta mä haluaisin vapaat molempiin suuntiin mennä, että mä olisin aina eri puolella. Ja jotenkin se on hirveän vaikeeta. Mitäs tää vuosi tuo muuta tullessaan kuin tämän pakollisen ykköshaastajan kohtaamisen? Eli vuosi 2018 suunnitelma. Tavoitteena on toukokuussa valmistua taiteen kandidaatiksi koulusta. Et sitä mä oon huonannut tässä samalla kuin nyrkkeily. Sitten on mahdollisesti suunnitelmia, jos ja kun voitan tämän ottelun, niin saatan vielä ennen kesää niin puolustaa uudestaan. Mikäs juttu tää on? Sulla on niinku koulu, sä oot ammattinyrkkeilijä, nyt sä oot myös promoottori. Se on näin. Se on näin. Sä oot päättänyt pitää itsesi aika kiireisenä. Joo. Ajatuksen lähtee mukaan osakkaaksi tuon promotion on se, että olen kokenut, että haluan itse ottaa enemmän vastuuta mun omasta urasta, kun ei ole hirveästi vuosia jäljellä ja välillä tuntuu, että on vaan pelinappulana isossa pelissä. Et itse haluan tehdä tiettyjä siirtoja ja myös luoda, voikaan nyt puhua niin isoista asioista kuin uutta nyrkkeilykulttuuria Suomeen, mutta ehkä niin kuin sillä tavoin, että kun tulee uusia nuorempia nyrkkeilijöitä, niin toivottavasti saada niille rakennettua jonkinlaista uutta pohjaa myös. Saataisiin
hienoja tapahtumia Suomeen, missä olisi tasaisia urheilullisia otteluita ja semmoista, että jotenkin halutaan olla enemmän vaikuttamassa Niklaksen kanssa iltoihin, miltä näyttää, ketä siellä ottelee, mitä siellä tarjotaan ja myös olla enemmän vastuussa omissa otteluista. Sitten vielä nuorten nyrkkeilijöille paras kehonhuoltovinkki. Millä se kroppa pysyy kunnossa noin kovassa rääkissä? Mä oon hirveän huono puhumaan siitä, kun mun kroppa ei kyllä oo oikein kunnossa, mutta ehkä nyt tärkein se, että oppii kuuntelemaan oikeasti, että mitä se keho kertoo. Et kroppa puhuu hirveästi ja se kertoo oikeasti, mitä tarvii. Et ei voi lukea vaan sokeena treeniohjelmaa, kun treeniohjelma ei tiedä, mitä kaikkea kuormitusta on. Ja 6.4. nähdään Kulttuuritalolla. Ja ammattinyrkkeilyn net-sivuston lukijoille muistutus, että nyrkkeily on parasta kyllä livenä, että meepä ostamaan liput ja kannustamaan Eeva voittoon. Ja Eevalta vielä terveiset maneille. Mä haluan vaan kiittää kaikkia. Et tosiaan kohta 10 vuotta tätä ja sitä ennen pitkä amatööriura ja ihmiset jaksaa seurata ja kannustaa edelleen, niin se lämmittää. Kiitos.